Hei ja tervetuloa videoportfolioni pariin. Mä olen Aino Forsström, ammatiltani kuva-artesaani ja tällä hetkellä opiskelen myöskin graafiseksi muotoilijaksi. Keskeisin osaamiseni liittyykin ammattini puolesta kuvataidealaan ja olenkin aloittanut kuvataiteen opiskelun jo lapsena. Taide ja sen tekeminen on siis kulkenut mukanani läpi koko elämäni ja se onkin suurin intohimon kohteeni. Rakastan kuvittamista ja uusien tekniikoiden kokeilemista. Tällä hetkellä uusin tekniikka, johon olen tutustunut, on polttokaiverrus. Aiheeni ovat teoksissani melko laajat. Tykkään tehdä perinteisiä maalauksia, mutta myös surrealistisia. Pääsääntöisesti maalan akryylimaaleilla, mutta myöskin öljyvärit ja akvarellit ovat hyvin tuttuja tekniikoita teoksissani. Humoristiset karikatyyripiirrokset ovat olleet ihmisten suosiossa, niin kuin toki myös perinteiset muotokuvapiirrokset. Tykkään tehdä töitä pieni lapsekkuus ja huumori mielessä, ja siksi varmaan olenkin kehittänyt itselleni oman karikatyyrityylin. Seuraavaksi näettekin, millaisia graafisen muotoilun töitä olen päässyt opintojeni aikana toteuttamaan. Voit vain kuvitella, millaiset ovat olleet perinteisillä taidevälineillä oppineen ensimmäiset digitaaliset piirustus- ja maalaustaidot. No, ihan hyviähän niistä koulutöistä lopulta tuli. Ohjelmista Adoben Photoshop, InDesign ja Illustrator ovat tulleet hyvin tutuiksi opiskelujeni aikana. Tässä kuva Pikkupuput -julisteesta, jonka harrastukseni puolesta pääsin tekemään erään näytelmän lavasteisiin, jossa muuten itse vielä näyttelin. No se siitä. Tämän kalligrammityön olen tehnyt käsin. Siinä sitten olikin kunnon pipertäminen, mutta se onkin hyvin tuttua minulle. Olen työtehtävissäni erittäin tarkka ja pitkäpinnainen. Pidän paljon valokuvaamisesta. Olen kuvaajana kuulemma rento ja minulle on erittäin tärkeää se, että malleilla on aina turvallinen olo kameran edessä. Valokuvaan melkeinpä mitä vaan, mutta tällä hetkellä suurimpia mielenkiinnon kohteitani ovat ihmiset ja luonto sekä erilaiset tunnetta herättävät taidekuvat. Tykkään ottaa haasteita vastaan ja kehittymään työtehtävissäni. Kiitos kun katsoit videoni ja toivottavasti tulevaisuudessa päästään tekemään jonkinlaista yhteistyötä.